Tervehdys YouTube, pikku vinkki. Jos sulla on ympyrä, mä oon ottanut tosta tommoseen kaiuttimen, laittanut se siihen, ja sit mä oon laittanut suurin piirtein, missä se menee, se mistä se sit täytyy tehdä se leikkuu. Mut mistä sä tiedät, minkä tää keskipiste on? No, tehdään siten, että otetaan tästä vaikka 14 senttiä, otetaan kaksi mittausta. Eli semmonen, mikä on täällä tossa reunassa ja täällä tossa reunassa. Ja siihen piirretään viiva. Noin. Otetaan sama 14 senttiä. Se nyt voi olla ihan mielivaltainen se pituus. Mutta 14 senttiä on hyvä. Koska se nyt on aika pitkä mitta tässä ympyrässä. Niin. Noin. Toinen 14 senttiä tosta. Piirretään sinne viiva. Nyt meillä on 14 senttiä ja 14 senttiä. Nyt me otetaan 14 ja 2,7. Me laitetaan tää uudestaan tähän. 7. Täällä on sama homma. 7. Nyt me otetaan sit 7 kohdasta niin suorakulmalla. Mitta, noin. Sitten otetaan tuolla kans 7 senttiä, niin otetaan siitäkin mitta suorakulmalla. Eli voi vitsi, millä mä nyt tän laitan tähän. Olkoon ne vaikka tolleet. Ei se pysy siinä silleen. Toivottavasti joku saa tästä videosta jotain niin kuin aikaiseksikin, niin kuin näkee jotain. Noin. Siinä meillä on ympyrä keskipiste. Eli saman pituiset mitat, se on ihan sama mistä kohtaa se on, ja niitä keskeltä. 14 senttiä, 14 senttiä, 7 suorakulma, 7 suorakulma. Me voidaan ottaa tämmönen piikki. Mä oon tehnyt tän ihan tosta ruuvimeisselistä, josta pää meni rikki. Laitetaan se tuohon keskelle. Oho. Voi voi, kun se on liukas toi alumiin. Painetaan tosta läpi. Noin. Sitten siinä on tommonen sähköjohdon pätkä kiinni. Otetaan meidän tussi. Katsotaan täältä, missä kohtaa me ollaan merkitty se, mistä leikataan. Tosta. Ja liikutetaan tuolta ympäri. Se nyt menee vähän, koska se kiertyy ton tussin päällä. Niin se nyt ei mennyt ihan niinku römsöös. Kuvausteknisistä syistä tämä nyt meni aika pieleen. No. Noin. Siinä nyt. Nopeasti yhdellä kädellä tehty, millä saadaan mistä tahansa ympyrästä, niin keskipiste haettu. Ja sitten toi. Tuolla on samanlainen. Toi on vähän parempi, kun mä sitten käytin kaksi kättä ja Black & Decker, kun mä tein ton. Semmonen. 14 senttiä, 7 senttiä. Suora kulma, keskipiste. Ei mulla muuta. Hei hei!